Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Messi vastaa Ronaldo-videon pariin. Eli tää on sarja, missä me vertaillaan mun lempipelaajaa Messiä ja mun lapsuuden ajan vihatuinta pelaajaa eli Ronaldoa, siis mun itseni vihaamaa. Mutta nykyään tilanne on aika lailla muuttunut, mä koitan katsoa tässä mahdollisimman neutraalisti näitä kahta pelaajaa. Eli mä en katso sitä klassisten Messi-fanboy-lasien kautta, vaan mä katson ihan puhtaasti statseja ja sitä fiilistä, että kumpi on aina tietyissä osa-alueissa parempi. Me ollaan julkaistu tätä sarjaa jo 2 jaksoa, joten tää on 3. jakso. Voitte tonne kommentteihin ehdotella, että mitä kaikkea haluatte. Tänään me tsekataan Messin aikaa Barcelonassa ja Ronaldon aikaa Real Madridissa. Me ei suinkaan katsota Messin koko aikaa Barcelonasta, vaan nimenomaan tota aikaa, kun hän pelasi. Tai sitä aikaa, kun Ronaldo oli Realissa. Eli olisi aika epärealistista katsoa Messin koko Barça-aikaa, koska se on niin pitkä. Kun taas Ronaldo on ollut Real Madridissa vaan 9 vuotta, vaikka sekin on aikamoinen aika. Niin katsotaan se 9 vuoden ajanjakso, eli kesästä 2009 alkaa ja päättyy kesään 2018. Eli maalit, syötöt, pokaalit, mitä Messi on voittanut ennen vuotta 2009 tai kesää 2009, ne jätetään pois, ja myöskin samoin maalit, syötöt, pokaalit, mitä hän on voittanut 2018 tai kesän 2018 jälkeen, ne jätetään tästä listauksesta pois. Eli vaan ja ainoastaan tota 9 vuoden ajanjaksoa tänään tutkiskellaan, ja tosiaan sit lopussa sanotaan, että kumpi voittaa. Mä oon ehkä jopa tähän mennessä ollut Ronaldon puolella näissä videoissa ihan puhtaasti senkin takia, että te luulis, että mä katon näitä videoita oikeesti silleen, että no niin, Messin on pakko voittaa. Ja sit kans mä oon vähän, ne aiheet, mitä mä oon tähän mennessä puhunut, on ehkä puoltanut enemmän Ronaldon puolesta, mutta saa nähdä, tuleeko tänään siihen muutos. Ihan ekana katsotaan, kuinka monta peliä tän 9 vuoden ajanjakson aikana näillä pelaajilla on ollut. Messillä on ollut 476 peliä, Ronaldolla 438, eli Ronaldolla noin se 40 peliä vähemmän, siis tarkemmin sanottuna 38 peliä vähemmän. Messillä maaleja 472, Ronaldolla 450, eli Messillä 22 enemmän. Syöttöjä Messillä reilusti enemmän, 176 syöttöä, kun taas Ronaldolla 109. Ja tää tarkoittaa sitä, että keskimäärin tavallaan se, että kumpi on ollut enemmän maaleissa mukana, niin Messi. Messillä on keskimääräisesti kestänyt 62 minuuttia tehdä joko maali tai syöttö. Ja tää on ihan käsittämätön tilasto. Miettikää. 9 vuoden ajalta Messillä on keskimääräisesti kestänyt 62 minuuttia, että on syntynyt joko maali tai syöttö. Se on ihan järjetöntä. Toi on ihan järjetön statsi. Ronaldolla puolestaan on kestänyt noin 66 minuuttia, ja tääkin on ihan siis, nää on niin huikeita lukuja, että mä en tiedä, tuleeko kukaan ikinä. No Leva tietysti viimeisenä parina kautena on päässyt varsinkin tosi lähelle näitä lukuja, mutta nämä on niin kuin ihan oma luokkansa 9 vuoden ajalta. Ihan käsittämätöntä. No sit voidaan vähän tsekata esimerkiksi maaleja per peli. Messi on tehnyt keskimäärin 0,99, Ronaldo 1,03. Eli Rollella on keskimääräisesti, nyt mun pitää laittaa akkua koneeseen. Rollella on keskimääräisesti yli 1 maali joka pelissä ton 9 vuoden ajalta Real Madridissa. Miettikää, kuinka hullulta toi kuulostaa. Toi on niinku ihan laiton statsi. Messillä tosiaan lähes 1 maali. Ja syöttöjä Messillä on kyllä niinku keskimääräisesti enemmän. Hattutemppuja Ronaldolla huikeat 44. Miettikää, 9 vuotta yhdessä seurassa 44 hattutemppua. Onko siinä mitään järkeä? Pahoittelut, mä laitan tässä välissä tänne vähän virtaa, niin meidän kone ei kuole kokonaan. Messillä hattutemppuja puolestaan 39, eli 5 vähemmän kuin Rollella. Eli Ronaldo voittaa tämän hattutemppustatsin niukin naukin.
Oliko mun meillä jotain muuta? No Messillä vaparin maaleja 33, Ronaldolla 32, eli 9 vuoden aikana seurajoukkueiden kilpailuissa Messillä on siis yksi enemmän vaparin maaleja. Rangaistuspotkuja rollella 79 maalia 92. Messillä on 56 maalia 74. Eli rollella on tämä kyllä parempi, tämä statsi ehdottomasti. Ja onhan se ihan selvää, että rolle on keskimääräisesti mun mielestä parempi rankkareissa kuin Messi. Mut näihin tosiaan ei lasketa noita rangaistuspotku kilpailuja. Tosta mulle ei ole, no joo, voidaan nopeasti tsekata muun muassa Man of the Matchit. Tässä on pelkästään liiga ja mestarien liiga, eli ei ole esim. Copa del Reytä tai mitään Espanjan supercupia. Messillä on 216 Man of the Matchia tältä 9 vuodelta, rollella 127, eli Messi vie tän aika reippaasti, ja keskimääräinen rating tältä 9 vuodelta Messillä on 8,62. Niin kuin siis yhdestä matsista, kun taas Ronaldolla on 8,18. No sit voidaan vähän tarkemmin tarkastella La Ligaa, Mestarien Ligaa ja pikaisesti katsotaan noita Espanjan Cupin, muun muassa Copa del Reyn tilastoja. La Ligassa Messi vie. Messillä 309 peliä, 329 maalia ja 122 syöttöä, kun taas rollella 292 peliä, eli 17 peliä vähemmän kuin Messillä, 311 maalia ja 87 syöttöä. Tän statsin Messi vie niin kuin ihan selkeästi. Mut sitten Mestarien liiga. Ronaldolla 101 peliä, aivan päätä huimaavat 105 maalia Real Madridin paidassa Mestarien liigassa ja 27 syöttöä, kun taas Messillä on 9 peliä vähemmän, eli 92 peliä, 83 maalia ja 20 syöttöä. Tää on niinku rolle vietään ihan niinku, tässä ei ole mitään kysymystäkään. No sit meillä on Copa del Reytä, jossa voidaan nopeasti tsekata Messillä reilusti pelejä enemmän. 52 peliä, 39 maalia, 27 syöttöä, rollilla 30 peliä, 22 maalia ja 3 syöttöä. Tän vie Messi tosi selkeästi, mutta jos nyt miettii, että jos rolle vie Mestarien liigan ja mietitään, että okei, se olisi rollelle 1-0, niin me ei missään nimessä voida olla silleen, että okei, Messi vie Copa del Reyn, niin nyt se on 1-1. Tää niinku Copa del Rey ei missään nimessä ole lähellekään samanarvoinen kuin Mestarien liiga, sen varmasti jokainen voi tajuta. Mutta täytyy muistaa, että Messi vei La Ligan aika reippaasti. No sit meillä on Espanjan supercupia. En mä tiedä, tarviiks näitä, niin no, Messillä 13 maalia, 4 syöttöä, pelejä aika paljon enemmän, rollella 4 maalia, 0 syöttöä, mutta no Messi vie ton, samoin UEFA Super Cup, Messi vie sen, Messillä 1 peli enemmän, 3 peliä, 3 maalia, 2 syöttöä, rollella 2 peliä, 2 maalia, ei syöttöjä. Ja Messi vie tavallaan tommoset pienemmät aika selkeesti, ja La Ligan, mut sit taas rolle vie Mestarien liigan. Siinä ja siinä, ehkä, no joo. Sitten mä haluaisin teille kertoa vähän, en pelkästään näistä maaleista tai mistään tilastoista, vaan puhutaan vähän ihan puhtaasti titteleistä, eli La Liga statsit. Messillähän tosiaan La Ligan voittoja tältä 9 vuodelta on 6, eli miettikää. Se on ihan järjetön juttu. 9 kaudesta 6 La Ligan voittoa. Rollella on 2 La Ligan voittoa. Eli ton 9 vuoden aikana, kun Ronaldo pelasi Real Madridissa, Barcelona ja Messi voitti La Ligan 6 kertaa, Ronaldo ja Real Madrid voitti La Ligan 2 kertaa, ja sitten kaudelta 2013-2014 Diego Simeone johtama Atletico Madrid voitti sitten siihen väliin yhden La Ligan, mutta muuten aivan käsittämättömän hullu statsi. La Liga statsit, niin kuin mä sanoin aiemmin, Messi vie aivan selvästi. Messi on tämän 9 vuoden aikana valittu 5 kertaa La Ligan parhaaksi maalintekijäksi, tai toi oli ehkä vähän väärin sanottu valittu. Se on vaan siis tehnyt eniten maaleja, kun taas rolle valittu 3 kertaa. Voittoja 9 kaudesta Messillä 237, Ronaldolla 215, tasapelejä Messillä 49, rollella 44, tappioita Messillä 23 ja Ronaldolla 33. Ja keskimääräinen
keskimäinen peli tavallaan, niinku, tai keskimäinen rating, joka, tai niinku arvosana joka pelistä Messillä 8.67 ja Ronaldolla 7.94. Tässä nyt on tällaisia asioita, mitä mun ei varmaan tarvi hirveästi enää todistella. Messi vie tämän La Ligan aivan selvästi. Myös pilkkumaaleja on Ronaldolla paljon enemmän kuin Messillä, joten jos olette joskus kuullut termin penalto, ja varmasti olette joskus kuullut myös termin pessi, eli penalti, siitä tulee sitten penalti plus Ronaldo on penalto, ja penalti plus Messi on pessi, niin tässä statsit puhuvat puolestaan, Ronaldo on enemmän penalto kuin Messi on pessi. Mä en tiedä, oliko tuossa lauseessa mitään järkeä, mutta statsit, niin kuin sanoin, Rollella on enemmän rankkarimaaleja, ja ei, kyse ei ole pelkästään siitä, että Rolle tekee niistä rankkareista aina maalin, vaan Rollella on ihan puhtaasti myös enemmän yrityksiä. Itse asiassa 21 enemmän yritystä La Ligassa, ja se on 9 vuoden aikana, se on aika paljon. Mut sitten, jos me äsken heitettiin vähän pientä piikkiä sinne Ronaldon suuntaan, niin nyt voidaankin sitten hypätä mestareen liigaan, ja se onkin sitten aikamoinen piikki Messin suuntaan. Eli tosiaan, Champions Leagueassa hattutemppuja molemmilla 9 vuoden ajalta on tasan 7. Eli tää alkaa tavallaan hyvinkin tasaisella statsilla. No vaparimaalit Rolle vie aika paljon. Rollella 10, Messillä 3. No pilkkuja Rollella 14, 16 yrityksestä, eli 2 mokaa. Ja tähänkään ei lasketa siis noita rangaistuspotkukilpailuja. Messillä sen sijaan 10 maalia 13 yrityksestä. Maalit boksin ulkopuolelta itse pelissä, eli tähän ei lasketa rankkareita, Messillä 10, Rollella 5, ja heikon jalan maaleja Messillä 12, Rollella 16. Tässä on muuten statsi, mitä mä haluan teille korostaa. Mä veikkaan, että yleisesti Ronaldon vasenta jalkaa pidetään niinku 1000 kertaa parempana kuin Messin oikeita jalkaa. Mitä se onkin? Ronaldo on todella hyvä vasemmalla jalallaan, mutta statsit kertovat aika selvästi, että niin kuin sanoin, Mestarien liigassa 9 vuoden aikana Messillä on 12 heikon jalan maalia, Rollella 16. Eli vaan 4 enemmän. Ja mä pikaisesti hyppään tänne La Ligaan, koska täällä oli ihan sama statsi. Heikon jalan maaleja, eli Messillä oikean jalan maaleja, tän 9 vuoden aikana La Ligassa oli 49, kun taas Rollella vasemman jalan maaleja oli 54. Eli vaan 5 enemmän. Jotenkin mä itekin ajattelin, että Rollella olisi niinku reilusti enemmän heikon jalan maaleja kuin Messillä. Mutta asia ei ole näin. Eli Messin heikko jalka, no onhan se heikko, mutta se ei ole ehkä niin heikko, mitä voisi luulla. No päämaaleja Rollalla tietysti on ihan järjettömästi 14, se on ihan käsittämättömän paljon, ja Messillä 3, eli Rolle vie kyllä noi mennen tullen, mutta sitten Messillä on yli 200 enemmän onnistunutta harhautusta, enemmän key passes, eli tavallaan niinku avaavia syöttöjä, ja keskimääräinen arvosana Messillä on kyllä Mestarien liigassakin korkeampi, nimittäin se on yhtä peliä kohden 8,42, kun taas Ronaldolla 8,12. Mutta sitten kun me mennään kaikkiin tärkeisiin kohtiin, kuten esim. Kumpi on voittanut tämän 9 vuoden ajalta enemmän Mestarien liigapalkintoja? No se on Rolle. Rollella on 4 Real Madridin kanssa voitettua Mestarien liigaa. Messilläkin on 4, mutta nimenomaan tämän 9 vuoden aikana niitä voittoja on vain 2. Tai ei se mikään huono saldo ole, mutta on se huonompi kuin Rollella. Voittoja Rollella Mestarien liigassa 71. Tasapelejä 18, tappioita 12, Messillä voittoja 56, tasapelejä 21 ja tappioita 15. Eli Rolle vie tämän statsin mennen tulleen. Ja tämän 9 vuoden ajalta Mestarien liigan top maalintekijöinä Messi on ollut 4 kertaa, Ronaldo ollut 6 kertaa. Joten Rolle vie Mestarien liigan silleen semiselkeästi. Messi vie La Ligan aivan selkeästi, niin kuin kaikki statsit. Messi vie kaikki Copa del Rey, Supercopat, UEFA Supercupit,
oikeastaan kaiken muun, mut Rollella on se mestariliiga. Keskimääräisesti Messi on ollut tehokkaampi, parempi arvosana yhtä peliä kohden, enemmän man of the matcheja reilusti, joten vaikka Rollella nyt onkin pari mestariliigaa, niin mä veikkaan, että tämän 9 vuoden ajanjaksolta mun on pakko antaa enemmän krediittiä Messille. Vaikka niin kuin sanoin, toi 4 mestariliigaa, se on aivan käsittämätön. Rollehan voitti Realin kanssa 3 mestariliigaa putkeen. Se on jotain, mitä koskaan ei ole jalkapallossa tapahtunut. Se on aivan käsittämätön saavutus, mutta sit kun me katsotaan tota koko 9 vuotta, niin mä veikkaan, että Messi menee edelle. Ja varsinkin, jos me otettais koko Messin parsaura, eli ei leikattaisi sitä vaan 9 vuoteen, niin sit Messi olisi valovuoden edellä. Mutta ihan järjettömät 9 kautta tossa oli, mitä me äsken käytiin läpi. Voitte heittää omat kommentit, tää ei todellakaan mikään selvä peli, mutta jos mä oon ehkä vähän enemmän kallistunut Ronaldon suuntaan noissa 2 ekoissa videoissa, niin mä veikkaan, että nyt on sen aika, että mä ehkä vähän enemmän kallistun sinne Messin suuntaan. Kertokaa mielipiteet, kertokaa kumpi on parempi tämän asian suhteen. Voitte myös kommentoida, että mitä muita aihealueita haluatte, että mä käyn läpi. Varmasti tuun jossain vaiheessa käymään ennätyksiä, sit mä tuun käymään, että Rolle ja Messin keskinäisiä otteluita ja vaikka mitä, että kumpi silloin on ollut tavallaan terävämmässä kunnossa. Mut me nähdään huomenna, nyt se on moi.